Muutat The Monomalli Helsinki Vampire, Jussi Kuusi, sinne kuuntelee Tautimeen Rock and Roll Show. Sari Kiopi ja kapteeni Japa ovat valistaneet suostunsa ja kerrottaneet tänne Nostorin hattelemaan. Ja sitten näin äsken Trumpoli ja Jussi 69. No niin, Jussi, teidän viime maaliskuussa julkistu Angels-albumi on selkeä jatkossa tuolle Devils-albumille. Niin, olisiko tämä suunniteltu juttu? Jatkolla on ehkä se nimi, se oli jo saman tien, kun me julkaistiin Devils, niin me kelattiin, että me oltaisiin viimeinen, että seuraava nimi olisi Angels. Ja sitten sitä myötä kehkeytyi tuo kansi-idea, kun kansihan on aika lailla identtinen, mutta toi päästään pistet vaan vaihtoi siinä taustalla. Niin, että meni vähän tavallaan väärinpäin mun mielestä Angels on pikkasen niin kuin, vähän jopa likasempi niin kuin levy kuin Devils. Devilsillä on mun mielestä enemmän sellaisia pehmeitä pop-biisejä, kuten niin kuin Jimmy ja muuta. Et sinänsä se olisi voinut olla nimeltään Angels ja tämä taas Devils. Mutta en mä tiedä, onko se muuten jatkoa, muuta kuin luonnollista jatkoa, että tällainen periodi bändillä menossa ja tällaista osaa tehdä. Onko mahdollista tulossa jatkoa tähän, että onko tulossa trilogia tai jotain vai jääksi Yin and Yangista? Seuraava nimi ei tule olemaan God, vaikka se olisi aika herkullinen linja, mutta tämä on kysytty, mutta itse asiassa tavallaan se on. Meillä on nimittäin nimi tiedossa, mutta mä en ole enää niin varma, että ollaan me enää yhtä fiiliksistä siitä, mutta se, että saatteko te sen tietää nyt niin, että... Tällainen tuo internetin ihmeellisen maailman mukaan teidän solisti Jyrki on julistanut, että teillä on kolme kuolematonta hittibiisiä, eli Brandly, Lost Boys ja tämä Never Say Die, että allekirjoitatko tämän väittämän vai eroako sun omat suosikit näistä? Helppoa se itse julistaa, että nämä on kuolemattomia, mutta keikoilla aina huomaa jotenkin, että noin semmoiset sitkinä näistä anthemit tavallaan, ne jotenkin, varsinkin kun Brandonliin lopetettiin keikka siihen biisiin varmaan joku 5 vuotta putkeen ja on siinä aina edelleen tänä päivänä tulee semmoiset kylmät väreet. Se on ainakin onnistunut, se on ekoi semmoisia meidänkin mielestä semmoisia biisejä, missä ei jäänyt mikään vituttaa niin kuin sen tekemisen jälkeen, niin kuin, että osui nappiin. Niin kuin, en nyt puhu mistään nappiosumisesta jossain niin kuin, tilastollisessa listasijoitusmielessä, vaan omat mielestä, niin kuin, että tässä on semmoinen biisi, mitä me ollaan yritetty tehdä. Ja sitten noin 2 seuraavaa loppuista, että se ei näin, niin kyllä mä tuon itse asiassa allekirjoitan, että niistä on kyllä ihan samanlainen fiilis. Sitten on melkein muitakin, tai omia suosikkoja on muitakin, niin kuin esimerkiksi uudella levyllä on Ghost. Mä oon helvetin tyytyväinen siihen biisiin edellisen levyllä, esimerkiksi Kickstarter of Charity. Ja siinä mä nähnyt yhden, jos toisenkin pillittävän yleisöstä, ja myös minä itse siellä lavalla sitä soittaessa. Nekin on mennyt nappiin, mutta... Eli näitä on allekirjoitettu ja vähän lisättykin siihen lisää väitteitä. Onko nykyään vaikeaa, niin varsinkin tässä Angels-kiertueella, niin onko hankala katsota niin keikkasettimistä? On niin paljon semmoisia biisejä, mitä jengi haluaa kuulla. Nyt me ollaan yritetty jo vähän vaihella sitä. Just tänä vuonna ollaan tehty nyt joku 107 keikkaa, joka on mun meidänkin mittakaavasti ihan vitusti. Mutta nyt ollaan vähän vaihdeltu, sen levyn jälkeen oli se vähän erilainen ja nyt on taas vähän erilainen. Ja, ei se ole hirveä. Nyt se, me ollaan vähän kaivettu enemmän Prestige-levyltä, enemmän biisejä, mitä ollaan pitkään aikaa. Nyt tänäkin iltana nosturissa soitamme. En muista kuinka monta, mutta aika monta. Ja kaivettu jotain Stolen Seasons-tyyppisiä kappaleita. Ja tavallaan hankalaa, niin kuin musta bändi ei liikaa kannattaisi miettiä, että nyt tehdään soittaa pelkkiä hittejä, mutta toisaalta sun on niin tehtävä. Totta kai ne sinut täytyy soittaa tai silleen, että kaikki viittaa sitä, että soita yhtään kaikki jotain B-puolen unohdettuja. Mutta sitten tulee oma, jos semmoisin jo yksikin setissä, niin siinä tulee itselle paljon niin kuin mielekkäämpi fiilis semmoinen, että ajaa, että tämä oli 99-vuotiaan levyn 9. laita, jota kukaan ei muista. Niitä on näistä soitella. Mä muutenkin tavallaan radio tappaa omastakin mielestä noin biisit silleen, että en mä ikinä laittaisi himassa soimaan jotain esimerkiksi Lost Boys, ja kuuntelen tästä, mutta joskus kun kaivaa jotain vanhoja levyä, niin sitten kuuntelee just sen 99 vuoden 9. laita. Tai niissä on mielenkiintoa enemmän, kun ei ole kulunut niin paljon, ja mä luulen, että varsinkin joku tosi fani, niin kanssa ihan mielellään yhtyy näkökantaa
Joo, mä menen seuraavaksi sitten noihin keikka-asioihin. Ja te olette kiertäneet tänä vuonna tosiaan, niin kuin sanoit, että paljon oli, oliko 107 kenttä? Joo, jostain semmoisessa 110 mennään jo. Eli siis todella paljon, että rundamaan. Nyt ajattelee vielä Englantiin tuosta piakkoon, niin mikin sen teistäni kanssa rundille. Mitkä odotukset on tuosta brittien rundista ja minkälainen hype ylipäänsä siksenä naisella on tuolla brittien saarilla? No siinä on ensi juttuja hyvä fiilis, että me oltiin Living Temptationin kanssa ihan tuki itse asiassa toista päivänä himaa, niin Sveitsi, Itävalta, Saksassa aika monta ja Pariisi. Ja oli ihan helvetin hienoa. Ja mä olin itsekään tajunnut, että ne on aika isoja, että joku Pariisikin me soitettiin 7000 hengen mestosta, että isoja areenoita. Plus, että ne kaikki ihmiset on äärettömän ihania, tosi nostoja tyyppejä ja aika rela fiilis siellä. Ja sen tietää, niin nyt on englanninkin mestat aika tosi isoja, semmosia klassikko-britsenä, academic-tyyppisiä mestoja. Ja sitten toi hype juttu, niin ne kaikki aina puhuu lehdistä, että englantilainen rock-media on niin kitusti sitomeen. Ja sitten kun ne päättyy tai hypättää, niin sitten hypättää. Ja nyt on aika jännää, että meille on nyt siis käynyt näin. Vähän niin kuin hattukin katsoa, tietenkin aivan äärettömän herkullinen tilanne, mutta kun tuossa joku 17 vuotta ollaan yritetty jotain kipinää sinne sytyttää, eikä tämä oikein kiinnostanut pakulla rundattu, niin nyt yhtäkkiä me ollaan jännittävä uusi juttu Suomesta, että vipu kuuluu läppää, että tätä kannattaa vikata. Ja muutamat lehdet jopa keskenään kilpailee, että kuka vikkaa eniten, ja elämme ihan vitusilassa asemassa. Tai jopa yhtäkkiä niin kun lehdet, joita ennen kiinnostanut, kun Metal Hammer teki meistä 4 sivun spesiaali ja kerran niin ylistää. Ja eli täydellinen ajatus sitten, niin ollaankin vuoden sisällä, olisiko tuo 3. kerta nyt Englannissa. Ja täydellinen ajatus täräyttää nyt silleen oikein isommin isot kaupungit, noita isoja areenoita. Eli kohta toivottavasti päätään noin, että Englanti on uusi suuntahatus. Mites jenkit? Devilsillä kyllä pää auki jenkeen ja tänä vuonna jo 2 kiertoa, että mikä jenkiläistä fiilit ja onko markkinat jo silleen niin buutsu mennyt oven väliin? Aina kun miettää, että jenkeissä menee hyvin niillä ja näillä, niin jos meitä vertaa johonkin meidän menestys johonkin nimiin, niin mehän menehän vitu huonosti, ei me missään listoilla siellä ollut. Mutta sitten taas me voidaan rundata siellä koska vaan ja mennä pitkin keskiläntä ja siellä on tuvat täynnä, niin sitten voi ihan helvetin iloinen. Niin kuin, eli mun mielestä me menee sika hyvin siellä. Tai niin kuin, joka helvetin Stoplexitissä löytyy siis näin näistä tapuointa ja niin se on mun mielestä aika hurjaa. Ja sekin taas tavallaan uusi territorio meille verrattavaksi, kaikki uudet asiat on aina jännempiä, koska asiat on freesimpiä ja sä et ole ollut siellä Soflexitissä niin 44 kertaa, niin kuin ehkä Erfurtissa tai Rostockissa. Sitten jos mietit kiertämistä tänä päivänä verrattuna tuohon teidän alkuaikoihin, miten kiertäminen muuttuu? Kun näet, niin tuolla on noin tyyppejä viemässä meidän liktaan enemmän, niin henkilökohtaisesti näkökulmasta monet kyllä tuntuu, kun menestyy paremmin ja paremmin, niin mulle menestys tarkoittaa just vaan sitä, että mun ei tarvitse huuvaa noita rumpuja pystyy enää ennen keikkaa ja ennen keikan jälkeen, ja vaan että joku kattelee, että ne on kuosis mun puolesta. Eli sitten voi aika easyhän toi jo. Mutta sitten taas aikataulut menee ihan helvetilliseksi, että taas niin kuin, ei se nyt niin easy sitten kuitenkaan ole. Tai tuossa just äsken tehtiin semmoinen yksi vuorokautta, me oltiin 4. maassa samana vuorokautena ja sitten festari siihen, jossa oli kiire taas Vaasaan. Ja me oltiin Philadelphia, Amsterdam, Oslo ja Etelä-Ruotsi yhdessä päivässä. Ja niin siinä ei hirveästi sitten nukuta ja sitten Etelä-Ruotsista oli kiire Vaasaan, missä vedettiin saman tien keikka. Niin jotenkin, ja siinä oli alla 35 putkeen vetoa jenkeistä, niin kyllä jotenkin, että ihan lomaakaan ole, mutta silti ei mitään voi valittaa, koska vähän mukavimmat bussit, kun ne alkuaikojen pakettiautot, jotka ei toiminut. Ja en bussit nykyäänkin hajoilee, mutta just rundaamista muuta, niin mikä on jäbälle semmoinen henkko, suosikin maa kautta paikka, mistä käytte vetää? Rundaaminen on musta aina kivaa, mutta esimerkiksi mikä on perseestä, niin kun jäätävä kylmyys on perseestä, niin semmoista paljon, mistä ei kyllä. Toisaalta Kanadassa oli kylmempi, mitä Härmällä en ole ikinä kokenutkaan saattanut, mutta se oli aika makea maa. Se oli heti, kun jenkeet astui Kanadan puolelle ja olisi pudonnut Eurooppaan ja eri meininki.
En mä tiedä, täytyy sanoa se Amerikka nyt sit tähän, niin kun mä kun paljon vähän äänettämistä herkuttaa, että sen tähän nyt helvetin maneemaa, ei sille voi mitään. Niin kun, et pakko mun on myöntää, että mä mieluummin oon Miamiskeikalla kuin Puolassa. Kun toisessa päivänä, niin kyllä olisi Miamin palmut maistunut.